korotista edelleen ja mitäs mulla olikaan asia, niin no viisumikeikka meni ihan ok, tai ei mennyt ok, vaan ensimmäisellä reissulla niin mä en saanut sitä. Onneksi mä lähdin päivää aikaisemmin ennen kuin oli se viimeinen päivä siellä leimassa, niin kun mä joudun sitten tulen takaisin tänne kotiin ja ottaa vähän valokopioita sun muuta niinku, et noista mistä mä asun sun muuta, niin mutta sitten se meni ihan mutkattomasti. Tässä projektin kanssa on mennyt suurin osa ajasta tai mielenkiintoa, että se on nyt taas edennyt, että en tiedä minä päivänä lähden. Lauluja ei ole vielä äänitetty, mutta pikapuoliin. Niin. Oliko mulla jotain muutakin vielä? No muuten ihan normaalisti, ei mitään ihmeellistä. Katsella. Niin se oli siihen vielä, että mä laitoin tuon videon alkuun pikkusen sitä melodiaa tai sitä pohjaa, mitä ollaan nyt rakenneltu, ja laitan tähän loppuun vielä pikkusen.